Required. Joo! No etäinen vaan, aku oli keskikop... Tuolla jossain keskikopin tien olosta. Onks se keskellä vai? Ysissä saattaa olla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhatonne. Onkohan tossa joku? Ei ollutkaan, se oli toi. Onko? Onko siellä alhaalla vielä joku vai? Okei. Okay. Ja toi, joo. Keskikoppi taitaa olla tyhjä. Mä luulen, että kyllä me ei tuossa ammuttu jo sieltä. No, otetaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä aloitan. Ota vielä sekin kaveri. Sano. Mä ottakoon se olla siinä. Eikä se olla siinä. Peli ohi!